Vai Jesse! Mene Jesse! Tanssimaan, tanssimaan! Hän liikuttaa vaan, hän liikuttaa vaan. Liikettä heti! Hyvä. Pisteet tuli Silja. Vedä! Joku Erkki se on. Puolitoista minuuttia jäljellä. Mene Jesse! Varo Erkki, ettei mene jalkoja, koko ajan vaan valppaat. No. Aha. Aha. Aivan hakki Jesse. Oi. Missä ne kädet Erkki? Muista siellä kaverin päälle. Ei siellä maassa Erkki niitä käsiä. Nyt kato ettei se kippaa sua. Painoo enemmän taakse. Hyvä Jesse. Varovasti. Hyvä Jesse. Ota Serka. Noin. Nyt kato missä sun lantio on. Varo ettei sliippaa sua sinne sun vasemmalle. Huukki siellä oikealla jalalla. Noin. Hyvä Erkki. Noin just Jesse. Kato minä laitin oman käden noin. Tässä huukki. Hän rakentaa vaan. Just noin hyvä. Varo ettei lennä yli. Varo ettei lennä yli. Varo ettei lennä yli. Lisää vielä kulmaa. Hienoa. Hyvä. Kato missä Erkki ne kädet on. Mitä vaan anna mennä selkään. Varo ettei tuu triangeliin. Tuo triangeli. Kyllä tulee. Nyt on Erkki vaan ylös. Luotat siihen mitä teet. Ai hoplatta jos se Erkki missä sun kädet on taas? Just siellä. Noin. Hyvä. Koko ajan siinä kaverista päälle. Ei missään matossa ne kädet. Noin. Katsoit et laita liian pitkälle niitä käsiä nytte. Hyvä. Jesses oikein tarjous. Hyvä. Katsoit et laita käsiä liian pitkälle. Ota kontrolli toisesta hihasta ja toisesta jalasta, niin voit nostaa suoraan ylös. Noisti tuomaripäätöstä. Niin voit. Ne oli tiukka matka. Gomesi! Toinen hiha ja toinen toi jalka vaan. Joo, kato vaan. Hakeeko se nilkkoukko? Nyt varovasti just. Noin. Nyt Erkki vaan nouset ylös ja lähet ohittaa. Noin. Hyvä. Jesse 3 minuuttia jäljellä. Hyvä Erkki, tarkkana niitten käsien kanssa, missä ne on. Gomesi! Oi! Derriba. 250 Erkki jäljellä. Varovasti niitten käsien kanssa, missä ne on. Oi, paino sitten. Pidät se lantio alaa siellä takana. Yrittää sun alle. Hallitse päätä. Oho, mysi. Oi. Tuo on erittäin hyvä hän on. Kuinka vanha hän on? 22. Ja vain 3 vuotta jiu-jitsu. Mites tää ennen? Ei mitään. Kyllä hän on lapsena, hän teki judo Mongoliassa, mutta... Ei se tohon, tuo judo ei hirveästi ton... Joo. Judon miesten perustekniikka. Mutta hän on tuossa Hoja Gracie Akademiassa. Joo, juu. Hän on ammattilainen, joo. Suoraan selälle. Ai Kobrin. Miksi se on Kobrin ympäri? Kato nyt. Suoraan selälle. Hyvä! Ei! Joo siinä. Ei! Hyvä Jesse! Hyvä Jesse! Hienoa!